Se kuulostaa aika oudolta, että mä sanon tollasta, mutta vittu, mulle voi olla ihan koko päivä ihan hiljasta, mutta tähden asioita, se on, siksi mä herän ja tuun sinne aamulla, mä vittu tuun sinne. Toki mä kokeilen pitää hauskaa, mutta sä tuun sinne, kun mulla on vuokra maksettava ja vittu ruoka ostamista. Mulla voisin olla tekemättä 2 asiaa, olisin varmasti jossakin muualla, ja nyt Virkissä jo koko päivä. Ja ihan missä muuallakin, muussa työpaikassa. Että... Ei se nyt tarkoita, että mulla ei ole kivaa siellä, mutta ymmärrät mun pointin. Vai Dylan! Spider pork, spider pork. Lift your feet, the right feet. Alza il piede destro sul boulder, quello di fianco.